Tultiin työkavereiden kanssa tänne Sinnaparsaarelle. Meillä oli joku seminaari tuolla isossa salissa, mutta minä päätin luikkelehtiä tänne pelaamaan koneella. Pomo on aina kieltänyt minua pelaamassa töissä. Varsinkaan, senkin väitys. Sinä et voida tietokoneella. Jos minä näen sinut vielä kerran tietokoneella, niin sinulla on kohta kennenkuva sinun persiässäsi. Niin hän sanoi. Minä en kyllä jäädä tänne dataamaan. Talvella kahvia. Hyvää kahvia. Tervehdys kaikille. Minä olen Blizzardska, oikein paljon tervetuloa Pokemon Leaf Green Mono Poison haasteen pariin jo osa numero 7, jossa me haastetaan tänään salijohtaja Blaine, joka on siis tulityypin salijohtaja, Kalju Papparainen, joka testaa meitä tuliaiheisilla kysymyksillä. Ja nytten meidän on aika sitellä meidän viimeinen tiimijäsen nimeltä Slick, eli Muk. Se on Impish Naturen omaava Pokemon, joka on tuota Pokemon Mansionista. Sillä on Sticky Hold Ability, eli se estää sen, että sen esinettä ei lyödä pois tai oteta pois käytöstä. Sludge, Brick Break, Digi ja Minimize löytyy sen setistä. Sitten Kyragailta löytyy Hasty Nature, Liquid Ooze, Surfi, Water Pulse, Acid ja Barrieri löytyy tällä hetkellä tämän setistä. Vähän nihkeä, mutta kyllä se tästä lopussa sitten alkaa pikkuhiljaa muotoutua, kun päästään tuonne liigaan päin. Neulon mies Adamantti, 4-4 Poison Pointti on abilitynä, löytyy Trashy, Mega Horni, Rock Slide ja Break Break. Sitten Neularouva tietenkin, miehensä rinnalla, Docile Naturella, Poison Pointti, sitten löytyy Body Slam, Paitti, Surfi ja Super Powerin oppi tässä. Tää on noin, en muista oppisiko se viime jakson lopussa sen. En muista tarkalleen, mutta kumminkin sillä nyt on tuo hyvä fighting-hyökkäys. Sitten Raflesauri, Rush Nature ja abilitynä Overgrow. Sieltä löytyy Razor Leaf, Strenukka, Leechil ja Sleep Powder, vanha setti. Ei ole muutoksia tullut meidän starterille ollenkaan. Ja sitten Haamukaasu, Calm Naturella, Levitate, löytyy Psychic, Kikadrain, Shadow Punch ja Nightshade. Tällaisella setillä mennään tonne sisälle salille. Ja tosiaankin tällä salilla on paljon kysymyksiä ja näiden kysymysten avulla me voidaan skipata sitten näitä ottelijoita, mutta meikäläinen nyt kuitenkin haastaa nämä, että tässä jaksossa olisi jotain järkeäkin ja että expaakin tulee, koska se alkaa liigassa olla pikkasen tärkeetä jo, koska mä haluan, että mun boksut saa leveliä eikä jää sitten jumittamaan, kun pitäisi saada grindattua. Ja tällä salilla tosiaankin pelkkää tulipoksuja ja meikäläinen on tästä Tulen ja Poisonin välisestä jutusta. Olen heittänyt muistaakseni vitsinkin tuolla Black 2 Monofirein tienoilla, että täällä nyt räjähtää sitten, jos me laitetaan myrkkykaasut ilmoille, niin heti kun yksikin emberi pamahtaa, niin sitten me ollaan mennyttä kalua. Tää on räjähdysvaara on suuri tällä salilla tällä hetkellä. Ainakin sen jälkeen, kun vastataan kysymyksiin väärin, silloin räjähtää minulla järki. Confuse-reitä meikäläinen nopeuttaa, mutta ei siitä mitään tule, koska kone on laginen vehje ja se ei kestä mitään. Niin meidän pitää nyt vetää nämä kunniakkaasti, kestää joka ikinen Confuse-häksi. Ja nopeutusnappi on tosiaankin pois käytöstä. Aikoinaan se vielä toimi silleen hyvin, mutta nyt kun tää kone on nyt todella vanha roju ja se vanhenee käytössä edelleenkin, niin ei kestä enää kauaa. Nopeutusnappi voi kyllä käyttää silloin, kun mitkään softat ei ole päällä, joten suorituskyky on alkanut jo laskea pikkuhiljaa. Minä antaudun! Niin, laske se säkki alas vaan. Mitä tossa olisi ollut kysymyksenä? Voinko mä vastata niihin kysymyksiin ensin, mitä täältä esitetään meikäläisenä? Pokemon Quiz. Avataan seuraava ovi vastassa ja kastamaan ottelija. Mikäs tää kysymys on? There are 9. Ei oo. Jostain syystä Garylla oli 9, mutta jostain syystä Garylla oli animessa 9, vaikka niitä on 8 salijohtajaa. Janine ei ollut vannabiinä Fussian salin takapihalla antamassa salimerkkiä.
Jos kuuluu omituista rymistää, niin keittiössä pauhataan, en tiedä. Nuori pikkusisko edelleen kärttyy, niin tähän aikaan illasta varsinkin, kun hän on väsynyt ja on nyt siinä iässä, että kaikesta pitää kohta rupea huutamaan ja kiljumaan. Siksi olen yrittänyt rekordoida silloin, kun hän ei ole paikalla. Ja iltaisin muutenkin filmailen nykyään, koska silloin se on tavallista päivisin pitää tehdä paljon muita asioita. Iltaisin on paras rekordata, mutta tämmöiset huutamiset täytyy toivottavasti loppuvat tässä sitten, kun pikkuinen kasvaa tuosta isommaksi, niin alkaa sitten huutamistakin vähentyä. Ja minä saan taas ikuisen rauhan rekordauksissani. Ainakin silloin, kun ihmiset ei ole paikalla. Omat asioilla ja minä olen yksin, niin minä sitten otan tilaisuuden hyödyksi ja filmaan jotain sillä tavalla, että minä saan mylytä niin paljon kuin minua huvittaa. Minun opiskeluni olivat insufficient. Ne eivät soveltuneet mukin voittamiseen ilmeisesti. Tiedätkö mitään kuumista tuulta syöksevistä pokemoneista? Hengittävistä pokemoneista. Magmar. Ehkä. Charizard. Näytä sinä. Nörtti Erik. Tää on supernörttien sali, mutta minä olenkin tämmönen Pokemon-nörtti, niin minä tulen tänne. Ehdottomasti teidän joukkoon. Siinä olisi minulla trainer-klassi valmiina, että minä olen Berry. Minä olen Berry Master. Se on minun rankkini. Tai sitten Champion Arska tai Elite Four Arska tai mä en tiedä. Kuka tulkitsee minut Mario Mestariksi ja kuka Champion Arskaksi, niin ilmoittautukoon siellä kommenttiosiossa. Slikki 4-5 tasolle, eikä vielä tuu sitä Sludge Bombia. Kyllä se jossain vaiheessa ainakin muistaakseni, että se osaisi sen, mutta Ei näköjään opi vielä. Mutta ennen liikaa sillä on Sludge Bomb, sen voin luvata. Waterfallissa tosiaankin opetettu Bubble Beamin päälle, koska mä tosiaankaan tiennyt, mitä sille voi opettaa nytten. Aha, nyt tulee lagia. Lagi puuttuu peliin. Hot. Ei hätää, tää tulee Urakelta kylmä surffi ja loppuu toi palaaminen. Mikäs kyssäri tässä sitten on? Kysymyksen aika, vastaat väärin ja kohtaat ottelijan. Täältä tulee, Polivak kehittyy 3. Väärin, 2. 3 kertaa olisin sanonut, jos Politoudi olisi Polifratin jälkimuoto, mutta se kehittyy 2. Sillä on 2 evoluutiota, mutta se voi kehittyä 2 eri finaalevoluutioon suvustaan, mikä on hyvin jännää. Politoudi, Polifrat. Ja olen väärin muistan, niin Blainilla vaihtuu sen Pokemonit. Ainakin kakkosgeneraation peleissä versio eksklusiivisesti. Hardcoreissa Soul Silverissa muistaakseni olen nähnyt tämän kyseisen tapauksen. Ramon, too hot to handle. Älä käytä tulipoksua, jos on niin kuuma. Handlätä näitä veikkoja, että voi käyttää niitä. Slickin appearance. Slick tulee siitä oil slick, eli semmonen öljy, niin kuin läikkä. Se tulee siitä, se nimi se slick. Alun perin mä olisin antanut sille mun V2 randomizer-nimen eli Burt, mutta se olisi ollut niin köyhä nimi, että Electric Moves are effective against ground types, nope. Ainoastaan sähköpokemonit ovat ainoastaan heikkoja niille, ja maatyyppi on myös immuunisille. Mä vastasin tähänkin oikein. Avataanko portti uudestaan? I know why Blaine became a trainer. Tiedätkö sinä itse, minkä takia sinusta tuli kouluttaja? Herra ja isäntä tätä lagia. Pitää vahtia, että kone on saanut olla rauhassa. Se on itse asiassa saanutkin olla, mutta jostain kumman syystä se ei nyt tässä istunnossa pelitä niin hyvin. Nopeutamme hieman toimintaa. Hyrjätäkissä meni 5 kertaa. Puraistaan sitä. Noin. Nopetusnapin käyttö lisää lagia, älä käytä sitä outsista. Tossa oli oikea reaktio fightin käyttämiseen. Ja tämä muistaakseni on viimeinen portti ennen
Blainea, ja minä en hiilaamaan lähde, minä jatkan tästä matkaani. Pokemon of the same kind and level are not identical. Yes. Kyllä. Missä on mitään samankaltaisuutta. Olen ollut liian monella salilla, mutta tämä sopii paremmin tyyliin. On se nyt aika jännää, että tulityypin käyttäjä on sähkösalilla tai poisonsalilla. Mieluummin tule tänne. Omiesi joukkoon. Ottamaan turpaan minun neularouvaltani. En tosiaankaan tiedä, mihinkä suuntaan neularouva on kääntymässä atakinsa puolesta, eli spesiaaliin tai tuohon fyysiseen puoleen, kun sieltä löytyy nyt kaksi spesiaalia, eli fightia, surfia, body slam ja superpoweri löytyy sitten NS-fyysisinä iskuina. Rowlandi putoaa sinne. Ja Dusty sai sen. Waza! Too hot. Liian kuumaa. Vielä yksi treenäi. No, ei se minua haittaa. Rouva on tehnyt vähän duunia, laitetaan mies välillä kärkeen sitten. Ja viimeinen kyssäri, jos saan pyytää. TM on Tombstone. Ei ole. TM28 on muistaakseni... Se on... Oisko ollut TM28 on... Shadow Ball? Tai sit se on Digi. Ei, kyllä se on Dig. Saatan olla väärässä tässäkin asiassa, mutta ei niitä TM:iä kaikki muista. No, Tombstone se ei ainakaan ollut. Tombstone se ei ainakaan ollut. Ja sinne putoaa lihapulla sateisiin. Lihapullasate-termi on opittu Rampelta. No muutenkin se oikeesti näyttää siltä, kun lihapullia tiputetaan. Ikean lihapullat tiputetaan Vulpiksen niskaan, ja Vulpiksi raukka ei niitä jaksanut syödä. Se johti siihen, että hänen oli pakko pyörtyä Ikean lihapullin aiheuttamiin vatsakipuihin. Sitten on Blaine itse tuossa meidän edessämme, ja voisimme hieman hiilautella tiimiläisiä sen verran, että saisivat vähän ettei tarvitse lähteä turhan takia tonne hiilauttelemaan, ja neulamies voi tämän matsin hyvin aloittaakin. Haa! Olen Blaine, tulen palaavaa salijohtaja Sinnamer saarelta. Minun tuliset Pokemonini ovat kaikki kovia ja valmiina kovaan kuumuuteen ja polttavat kaikki haasteansa poroksi. Ha! Sinulla taitaa olla Burn Heal. Oh, I was burned. Nyt oli kyllä niin hyvää läppää, että meikäinen burkas jo saman tien. Taidanpa käyttää hiilausitermin. Seitsemäs salijohtaja aloittaa Growlithella ja laskee meidän atakkiamme. Tämä on ongelmallista, meidän pitää käyttää Rockslidin voimaa. Tietenkin se väistää. Fire Blast. Fire Blastilla on silloin kun se ilmestyy vastustaja päin, niin siitä muodostuu muistaakseni siihen ilmestyi kanji, millä se luki, se Fire Blast tai joku vastaava, en tiedä mitä kanjia se edustaa. Sitten se on vaan semmonen näköisensä se, että se vaan nyt näyttää sillä, ei se mitään symboleita muodosta. Mun mielestä se muodostaa joku symboli ainakin muistaakseni. Surfin vuoro. Ja Ponita kaatuu sinne. Magi puuttuu peliin, mutta se ei saa kauaa puuttua. Rapidash. Surfi aiheuttaa lagia. Ja Rapidash ei valitettavasti tuohon kuole, mutta siellä on tulossa tuota... Bounce. Ja se onnistuu sen väistämään, mutta me emme väistä, ja tuleeko mulle paralyysi? Ei sentään. Bouncin aikana hän tosiaan alkaa ollut minkäännäköistä mahdollisuutta hiilata itseään, mutta nyt tulee... Sieltä tulee surfi kylmän viileästi nopeutusnapin avulla. Ja sinne putoaa. Arcanine on viimeinen, ja sitä vastaan mennään... Rollalla sisään.
Jos rouva ei kestä, niin tuodaan sitten joku muu, joka ei vielä esiintynyt. Mutta Rauhlasauri ei kyllä täällä pärjää. Ei millään. 4-7 tasoinen. Noilla oli niin kovat levelit jo. Mutta meillä on se tärkeä, että meillä on sama levu siellä kaikkien kanssa. Oi, critical hitti! Loistava neularova, loistava. Sinne meni. Lähdetään täältä niin kuin täällä räjähtää. Nimittäin Blainilla. Olen palannut tyhjiin ja eikä edes tuhkia jäljellä. Olet saanut Volkanon Badgen. Tulihuori tämän salin kohta imaiseen. Ja me saadaan TM38 Gunfire Blast. Mikä muuten on, eikä käytetä sitä vesipokemoneihin. Redi käytti sitä Originsissa vesipokemonia ja se tappoi sen. TM28 on Dig. Kyllä. Muistin oikein. En siis ole näitä TM:iä turhaan muistellut. Tämä sali oli tässä ja ensi kerralla meillä on luvassa viimeinen sali, joka on maasali. Ja se on ongelma meille, koska maa tosiaankin voittaa Poison tyypin boksut, mutta meillä on coveragea niitä vastaan, joten en usko, että se mitkään ongelma tulee meille olemaan. Heti kun me päästään ulos, niin Billi tulee ja kertoo, että täytyy lähteä saarille. Nimittäin työryhmä on lähtenyt myös saarille ja mun pitää mennä perään, koska mä tuhlasin aikaani vastaakseni kysymyksiin. Mä tulen mukaan. Ja paatti on tullut ja mun pitää lähteä työryhmän perään pikkuhiljaa. Jotenka, tämä episodi numero 7 tästä poisonjuoksusta päättyy näihin kuvia tunnelmiin. Meikälä menee tapaamaan työryhmäläisiään ja ei mulla muuta. Joten me nähdään ensi kerralla, se olisi mun puolesta Jens.